No niin, moikka vaan ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tänään mä tosiaan teen tällaisen videon, että katsojat saa päättää mun päivän. Eli mä laitan IG-storiin niitä kyselyitä ja niinku kysy, että kumpi asia mun kannattaisi tehdä. Ja jonkun, niin, no se voi vähän vaihdella, että minkä ajan sisällä mä katson, että kumpaa on vastattu enemmän, niin sen asian mä sitten teen. Ja joo, sitten kuvailen niitä tuloksia ja sitten tietenkin teen ne asiat, mitkä pitää tehdä niin, että mä sitten kuvaan ne. No niin, nyt on mennyt jo yli vartti siitä ekasta äänestyksestä, joka oli siis tällainen, että kumman tänään julkaistun uutuusbiisin kuuntelin eka. Ja vaihtoehdot oli niin Tipan Roskasilmäsi ja Sunrise Avenuen Dreamer. Ja näköjään 69% sanoo, että Tipan Roskasilmäs, niin joo, no, yhdistetään pian sitten kuulokkeisiin ja niin mennään Spotifyhin ja kuunnellaan se. No niin, nyt mä tosiaan kuuntelin ne molemmat siinä äänestyksessä olleet biisit ja sitten muitakin biisejä, mutta jotka ei siis ollut tänään julkaistu ja ne muut biisit, mitä kuuntelin. Mutta se mikä äänestettiin mut kuuntelemaan eka, niin sen mä nyt myös arvostelen pikaisesti tällä videolla. Eli toi Tipan Roskasilmäs Feat JVG, niin mun mielestä oli kyllä tosi hyvä biisi ja niin yhtä hyvä kuin se Tipan toisiksi uusin biisi Satutat mua. Ja toikin oli sellainen niinku Reino Nordinin nyt biisi, että tollanen sopiva rauhallinen kesähitti. Ja mun käsittääkseni Tippa ei räpänny siinä ollenkaan, vaan pelkästään laulo. Mutta kyllä Tipan lauluäänikin kuulostaa hyvältä. Ja sitten JVG kuitenkin räppäs siinä ja joo JVG, no, niin molemmat tyypit veti kyllä hyvät verseet. Ja toi, että en mä itke vaan, mul meni varmaan roska silmään ja iski allergia, on kyllä aika yleinen tekosyy, niin hyvä, että sitä käytettiin nyt biisissä, niin jos joku kysyy, että itkekö sä tai muuta tollasta, niin mä voin vaan lainata ton biisin sanoja. Mutta joo, lopetetaan nyt ton biisin arvostelu tähän, mutta hyvä biisi oli kuitenkin, moi. No niin, nyt mä tein sitten kyselyn siitä, että pidänkö mä IG-liven, niin 57% sanoo joo pidä, ja 43%, että en jaksaisi katsoa sitä. Eli suurin osa pyytää mua pitämään sen IG-liven, niin joo, pidetään sitten nyt IG-liveä. No niin, mä laitoin tossa hetken aikaa sitten niin äänestyksen siitä, että niin ostanko mä kaupasta hedelmiä vai herkkuja. Ja niin tää tulos mua kyllä vähän jännittää, koska tätä mä en ennalta arvannut tai muutenkaan osannut päättää, niin katsotaan nyt, että kumpia mua äänestettiin ostamaan kaupasta. Okei, no 57% sanoo, että ostaisin herkkuja ja 43% sanoo, että hedelmiä. Eli herkkuja siis ostan sitten. No, ihan hyvä tulos tääkin on. Että niin, ihan ok päätös, niin noita herkkuja sitten ostaa. Ja ai niin muuten, no kaikki ei välttämättä kiinnosta, mutta tietenkin kun pelasin tässä Pokemon Go:ta matkalla tähän kaupan alueelle, niin äskettäin vihdoin sain sitten Ditton, eli suoritin sitten sen Special Researchin, että Catch a Ditto. Ja en tiedä, olinko ennen Ebinityä tuossa onnistunut, mutta siistiä, että onnistuin siinä kuitenkin. Joo, mä tuossa äskettäin tulin sitten sieltä kaupasta, ja kun mut äänestettiin niitä herkkuja ostamaan, niin joo, mä sitten niitä ostin ja tein nyt pikaisen ostosten esittelyn. Okei, otetaan nää niinku suurimmasta pienempään kooltaan. Että niin ostin siis niin KitKattia, pätkissuklaalevyn ja Haribo Click Mixin. Ja 4 euroa, niin noi oli kaikki niinku yhteensä. Että sellaisen niin 2 eurosen, missä on harvinainen takakansi. Tai niinku, okei, mä voin näyttää sen. Niin, jos se nyt kameralle edes näkyy kovin hyvin, mutta tällaisen 2 eurosen, niin onneksi sitten säästin, kun niin vaan 4 euroa käytin. No niin, tosiaan äskettäin, tai niin vähän yli vartti sitten taas, niin laitoin kyselyn siitä, että vois urheilla, niin kumman tee, ja vaihtoehdot oli, että meen trampalle tai juoksen talon ympäri. Ja 60% näköjään sanoo juoksen talon ympäri ja 40%, että meen trampalle. Joten joo, mä sitten juoksen talon ympäri ja enhän mä nyt pelkästään yhtä kertaa sen ympäri juokse, vaan mä juoksen varmaan 5 tai 10 kertaa talon ympäri. Mutta ehkä mä kuvaan vaan sen yhden kerran niistä tai sitten puoli.
No niin, nyt mä aion juosta tämän talon ympäri ja varmaan niin, ja jonkun verran kertoja. Ja joo, mä nyt kuvaan mieluummin jalkoja kuin naamaa tässä, kun mä juoksen. Ja no niin, siinä oli vasta eka kerros ja ainoa minkä mä nyt kuvasin näistä. No niin, ja nyt sitten päivän viimeinen kysely, että jossa mä kysyn siis, että pitäisikö mun pelata vai leikkiä. Ja näköjään siis 63% sanoo leikkiä ja 37% pelata. Ja niin tosiaan sitten mä en mennyt leikkimään, kun sitä enemmistö haluaa. Ja tosiaan niin mä oon pelannut jo aikaisemmin tänään, niin siinä mielessä hyvä, että menen sitten leikkimään. Että no joo, selvä, otetaan sitten tästä nyt oranssi jaska ja lähdetään sen kanssa vaikka tonne pihalle tekemään jotain. Mutta olkoon tässä tämä video, mainitaan vielä sellainen asia, että tästä tuli muutakin kuin katsojat saa päättää mun päivän video, kun tähän tuli jo se pikainen ostosten esittely ja pikainen biisiarvostelu. Ja okei, no yksi urheilusuorituspätkäkin. Että joo, tää oli aika monipuolinen video, mutta moi.